Sitten pistä sormi tonne. Kuvitellaan, että toi musta pippuri on se virus, mistä puhuttiin eilen. Koitas pistää sormi sinne. Yksi sormi, pistä sormi sinne. Miksi? Joo, päivänä. No ei, ota pois. Jääkö sun sormeen sitä virusta? Jäi. Katsotaan, putsataan se sormi. Sitten tuolla on saippua. Pistä se sama sormi. Kierro siihen saippua. Onko se nyt saippuassa? Sitten pistä sormi tonne. Mitä tapahtui? Virus lähti karkuun. Sen takia on tärkeää pestä käsiä. Huomasitko? Huomasin. Sitten tuolla on saippua. Pistä se sama sormi. Kierro siihen saippua. Onko se nyt saippuassa? Sitten pistä sormi tonne. Mitä tapahtui? Virus lähti karkuun. I think New Yorkers should be prepared right now for the possibility of a shelter-in-place order. I think New Yorkers should be prepared right now for the possibility of a shelter-in-place order. It has not happened yet, but it is definitely a possibility at this point. I believe that decision should be made in the next 48 hours. We will need quickly support from the federal government. Everything I've talked about so far keeps coming back to the federal government. There's more the federal government can do to help us expand testing. There is obviously much that the federal government could do to ensure that the military is brought to bear to the fullest extent to help New York City and other areas that have been hard hit by the coronavirus.